Joo, hei, meillä on kaksi, mä kuolin, mutta hei, laittakaa pause, mun pitää tänne avaa ovi. Ovikello soi tuossa, niin mun taittaa mennä tässä hetken aikaa. Näyttäisi vähän siltä, ei se mitään. Jaha, terve, Ensi TV, Losäkään kylä. Oliko se niinku toimistotuurin paikka, niin ilmeisesti. Ei se mitään, duunit oli vähän kesken, mutta aina voi ottaa pikku pausi tässä kohtaa. Ei saa, että tulkaa peremmän. Tervetuloa meidän matalaan majaan Pitäjänmäkeen Helsinkiin. Tämmönen vajaa 304 meidän oma tila, missä ollaan oltu viime kesästä asti. Paljon avointa tilaa löytyy meiltä täältä, mikä on meille semmoinen tärkeä juttu. Meillä on täällä tiimejä, jotka tikkaa viettää aikaa. On bootcampia ja muuta ja tehdään paljon sisältöä ja muuta. Niin kaikki tällaisia juttuja otettiin huomioon, kun otettiin suunnittelemaan tätä mestaa. Ja ollaan kyllä tykätty kovasti. Tässä on oikeastaan meidän kruununjalokivi on tää meidän niin sanottu olotila, missä vietetään paljon aikaa, katsotaan matseja, pelataan pleikka femmaa, kaikkea muuta vastaavaa. Ja sitten muuten tällainen open concept keittiösysteemi, baaripöytää ja muutenkin tämä keittiö itsessään on täysin avonainen. Siinä on kiva porukassa duunailla ja jutella työasioita, peliasioita ja sitten välillä vähän heittää jerryäkin. Tervetuloa meidän studioon. Tämä on 4x4 metriä Black Box täällä. Täältä me tehdään muun muassa ensi live-lähetyksiä. Tehtiin assujen aikaa paljon kaikkea mahdollista. Ja sitten tehdään tuota Leppänen showta. Kuvataan täällä meidän BTS-haastatteluita paljon ja kaikkea muuta matskuja. Tämä on tosi jees, että meillä on ihan oma tämmöinen studiotila täällä meidän toimiston sisällä. Niin se jeesaa tosi paljon tätä meidän kaikkea sisällön tuotantoa, mitä me väsäillään. Ja itse asiassa täällä nyt ollaan tekemässä tulevana viikonloppuna StarCraft 2 -turnausta Asus ROGin ja Suomen kennen tuotanto tuotetaan täältä meidän studiolta, mikä on ihan siistiä. Jatketaan sitten matkaa, käydään kattoo ensin meidän toi B-saitti. Me ollaan kuuntunut tietenkin nimetty, koska counteri, B-saitti, A-saitti. Meillä on kaksi track-huonetta, niin mennään kattoo toi pienempi ihan ensimmäisenä. Miltä se näyttää? Joku rohkeasti peremmälle vaan. Tervetuloa! Tällä hetkellä täällä ei ole ketään reenaamassa. Me voidaan käyttää tätä tilalla käyttävällä sisällön tuottamiseen. Täällä tehtiin muun muassa rallivideoa vähän aikaisemmin ja sitten 1v1, kun mä pelasin tuon Twistan kanssa, niin se tehtiin täällä muun muassa. Mutta meillä on tilanteita, missä meillä on joskus kaksi jengiä yhtä aikaa tarvii tilaa, niin ajateltiin, että hyvä, että meillä on toinenkin rennitila, ettei pelkästään vain yksi. Ei tule koskaan tilannetta sitä, missä tuli jotain päällekkäisyyksiä vaan. Tilaa on riittävästi. Täällä on kuudelle koneelle hyvät meistä, paljon tilaa. On telkkari, mistä pystyy coachi näyttämään juttuja ja he pystyvät laittamaan sinne striimit pyöriin tai mitä ikinä vaan haluaa. Pimpan päälle kaikki sitten pensselit. Tuolit on pöllitty tyylikkäästi. Muualla käyttöön, kun täällä ei tällä hetkellä ole kukaan käyttämässä niitä, mutta Jimsin myllyt tietenkin ja aluksen näytöt ja pimpan päälle kaikki, että täältä on hyvä reenaa. Tietenkin täällä on myöskin Telian kiikainen netti. Jatketaan sitten eteenpäin. Mennään katsomaan, missä tehdään miljoonia. Tervetuloa meidän akvaarioon. Tää on sitten enemmän tylsemmässä käytössä, eli täällä puhutaan yleensä bisneksiä ja käydään juttuja läpi ja näin poispäin. Tää on aika kiva, tänne tulee paljon valoa läpi. Tietysti tälle synkkänä syksynä hirveästi luonnonvalo tuu, mutta valaistus on jiirissä, hyvät LED-paneelit, niin näkee eteensä. Totta kai pitää olla kunnon boardroom pöytä, että kehtaa pitää palavereita. Käydään sitten katsoa, missä tapahtuu ihmeitä, eli Ensi TV-systeemit, meidän sisällön tuotanto. Ne on ollut niin onnekkaita, että niillä on oikeasti oma toimisto. Ajatelkaa. Tulkaa perässä, mennä katsomaan. Jaha, täällä ei ole kukaan näköjään töissä. Tehdään tämmönen homma on. No ei se mitään, mennään silti katsomaan, mitä tapahtuu. Tässä on meidän videotuottajien Tuomo ja Leevin Man Cave, jos näin voi sanoa. Siellä on selkeästi premieret auki, projektit on menossa. Tästä voidaan tsiikailla, niin sitten kun joku projekti on menossa, niin yleensä tästä vähän katellaan jotain leikkauksia ja muuta ja mietitään, mitä tarvitsisi muuttaa. Tuohon seinälle on laitettu tuommoinen
maailmankartta. Siitä puolilta puuttuu vielä polaroideja. Tarkoitus vähän laittaa sinne muistoja eri puolta maapalloa, missä on käyty pelaamassa, missä pojat on käynyt hommissa. Niin siihen on kiva laittaa sitten vähän muistoja tuosta matkan varrelta. Mut hei, lähdetään katsoa vähän eteenpäin. Niin pitää tietysti meustella meidän hienolla kivoilla graafisilla pikkuvisuilla täällä käytävällä. Siinä on vähän uutta ensineliöä ja tänne toiselle puolelle ollaan laitettu vähän muistoja matkan varrelta. Takkien takaa näkyy iso ensimmäinen voitto, mikä ensin on tullut 2017 muistaakseni Pro League Rainbow Sixia. Ja täällä muistellaan vähän Sotalanpojan. Eli Serra oli maailmanmestaruutta 2018 ja jotenkin viimeisenä, mutta ei vähäisempänä, niin lästi 2019 Madridista. Nostettiin tuommoista kolmioa ilmaa. Jere, kun se on lähes tuonne Intiin, niin me päätettiin, että sillä on, se pitää pitää tämmöinen pikku paastoleiri. Niin me laitettiin sitä tänne Jemmaa. Volttiboksi. Kyllä tiedät. No niin Jere, tuossa on yksi bulli sulle. Haloo. Älä nyt tuu sieltä. Älä huo mulle. Tosta. No niin, hyvä. Jes. Kiitos. Pano. Ei tässä. Jere pysyy tyytyväisen tuolla. Nämä on niin sanottu faniseinä, mikä me ollaan tähän tehty, koska fanit on iso osa tätä toimintaa ja tekemistä ja muistoja pitää aina vaalia. Niin tähän me ollaan laitettu vähän tuolta 2019 Katowicesta. No, täällä on vähän hassuteltu, joku voi sanoa. Joo, täällä on. Kyllä te tiedätte. Meemit on meemejä. Jaha! No, mutta sehän käy kivasti. Moro! Moro! Jamppi avasi meille ovi. Ystävän. Täysin suunniteltu oven avaus. Tällainen tää on. Paljon odotettu Offsetour-video on nyt tässä ja toivottavasti piditte pikku kyläilystä tänne. Ja nyt mun pitää mennä takaisin tekemään ne duuneja, mitä mä laitan paussille, joten on teidän aika poistua tässä kohtaa. Ei muuta kuin nähdään seuraavalla videolla ja kiitos, moro!